Venäjän WTO-jäsenyys on merkittävin edistysaskel EUn ja Venäjän välisissä taloussuhteissa 10 vuosiin. Venäjän WTO-jäsenyyden kautta Venäjä sitoo kauppapolitiikkansa kansainvälisiin kauppasääntöihin ja avaa markkinoitaan ulkomaisille toimijoille. Käytännössä tämä tarkoittaa kahta asiaa. Tuotteiden ja palveluiden markkinoille pääsy paranee ja Venäjän kaupallistaloudellinen lainsäädäntö ja toimintaympäristö tulee vakaammaksi ja noudattaa WTO:n kansainvälisiä sääntöjä ja periaatteita. Suomen viennin kannalta konkreettisin vaikutus liittyy tuontitullien laskuun. Tuontitullit tulevat laskemaan keskimäärin noin 2% tämänhetkisestä 10% tasosta. Merkittäviä tullin alennuksia on tulossa muun muassa kemian tuotteille, lääkkeille, ajoneuvoille ja koneille. IT-sektorilla tullit laskevat nollaan 3 vuoden siirtymäajan jälkeen. Yleisesti ottaen siirtymäajat vaihtelevat 0–7 vuoteen, tyypillisesti ne ovat 4–5 vuotta. Suomen kannalta merkittävin yksittäinen neuvottelutulos on puun vientitullien sitominen ja alentaminen noin puoleen tai jopa 1/4 nykyisestä. Tavarakaupan markkinoille pääsyn lisäksi Venäjä avaa palvelukaupan markkinoitaan. Monilla aloilla Venäjä sallii 100% ulkomaalaisomistuksen tai suorien sivuliikkeiden perustamisen. Venäjä sitoutuu noudattamaan WTO:n kansainvälisiä sääntöjä kauppaan liittyvässä sääntelyssä. Tämä vaikuttaa suoraan muun muassa tullausmenettelyihin ja elintarviketuontia koskeviin sääntöihin, Venäjän tekniseen sääntelyyn sekä teollis- ja tekijänoikeuksiin ja niistä aiheutuvien kauppanesteiden poistumiseen. Suomalaisille viejille erittäin tärkeissä tullausmenettelyissä ja tullausmaksuissa Venäjä on sitoutunut lisäämään asiakirjoihin liittyvää avoimuutta ja sitomaan tullimaksut palveluja vastaavalle tasolle sekä noudattamaan tullausarvon määrittämisessä ensisijaisesti kauppahintaa. Elintarvikkeiden tuonnissa Venäjän tulee noudattaa kansainvälisiä sääntöjä ja mahdolliset tuontia rajoittavat toimenpiteet eivät saa olla kohtuuttomasti kauppaa häiritseviä. Kaikki Venäjän markkinoille pääsyyn ja sääntelyyn liittyvät WTO-velvoitteet löytyvät WTO:n kotisivuilta. On selvää, että kaupan esteitä ja ongelmia kohdataan jatkossakin. Mikäli merkittäviä ongelmia syntyy tai tullaukseen ja vientiin liittyvät ongelmat jatkuvat, kehottaisin teitä olemaan yhteydessä ulkoasiainministeriön kauppapoliittiseen osastoon, jotta voimme yhdessä selvittää, millä tavalla ongelmiin voitaisiin puuttua Venäjän WTO-velvoitteiden perusteella.